Ah, mieg. Vanhaks vanhutatöörää. Okei. Hyvä Arska! Hyvä! Se on sun uusi enkka! Uusi enkka! Meneekö? Arskan tulos meni! Se meni siihen! Ja onko uusi ennätys vielä sulle? Niin no, paljon suhun oli matka 5 pistettä taasko? Mä en muista mitä se oli. Se 881. Se oli päälle 880. Onko 5 pistettä? Suora. Nyt sai hyvin. Nyt se sai se onnen kantamois. Nyt taitaa olla 900. Joo. Oi. Joo, se on se yksi. Onks se porrettu viimeksi? Oh.